UMTT eli urbaanin musiikin tulevaisuuden tähdet on konsepti, jonka tarkoitus on parantaa pienien itsenäisten artistien mahdollisuuksia. Meidän tavoitteena on antaa näkyvyyttä ja mahdollisuuksia keikoille entistä paremmin ja entistä enemmän. Meidän somekanavien kautta artistit voivat saada näkyvyyttä, kun esittelemme heitä meidän yleisöllemme. Sen lisäksi me järjestämme tapahtumia, joihin buukkaamme pieniä itsenäisiä artisteja. UMTT on perustettu sen takia, koska me huomattiin, että Suomen musiikkikentällä on paljon pieniä itsenäisiä artisteja, jotka on oikeasti erittäin hyviä siinä, mitä tekevät. Me halutaan tarjota lisää näkyvyyttä ja me halutaan tarjota mahdollisuuksia päästä keikalle. Joko meidän omaan tapahtumaan tai mikäli me törmätään johonkin keikkaan. Jos sä oot artisti ja sä haluat päästä osaksi UMTTtä, niin laita meille sähköpostia umttklubi@gmail.com. Kirjoita sinne vähän itsestäsi artistina, linkkaa sun biisi, linkkaa sun promokuva. Saat keikkapaikka, tapahtumajärjestäjä tai yksityishenkilö, kuka haluaa järkätä tapahtumaa, keikkaa ja kaipaat sinne esiintyjää, niin pistä meille sähköpostia tai viestiä, niin katsotaan, jos me löydettäisiin just teille sopiva esiintyjä. Jos sä oot kulttuurin tukija, musiikkidikkari, tervetuloa seuraamaan meidän kanavalle, että minkälaista musiikkia ja minkälaisia artisteja me pystytään löytämään Suomen kulttuurikentältä. Ja tervetuloa ennen kaikkea osallistumaan meidän tapahtumiin.